Mä olen Mehumiska. Pekka, mitä me sovittiin näistä koodinimistä? Näitä. Minäkin olen. Vaikka imisimme kutsessa, emme onnistu. Penelope ja Mary-Lope ja Ylä-äly-Lope, tapsen perkele. Ja sanotaan, että paneminen olisi kuollutta. Aika paskaa. Vitsi, tää on jännä! Penelope, mä oon tehnyt tätä pitkään. Jos mä oon oppinut jotain, niin sen, että kun persisee vettä, on syytä russia vasta. On syytä palata kultaiseen sääntöön. Niin, mihin siis? Paskaamiseen. Yes, se! Mä en. Kiitti, Kamu. Tiedän jota. Lol, lohikihol, käy! Mä oon hän. Onko kaunis? Saas! Varohan, Penelope! Tykin kuulaa!